Sillan rakennus huipentuu aina tähän kannevalutyöhön, johon on koko matka varustauduttu ja siihen varaudutaan sillä tavalla, että meillä on tuplakalusto, sitten miehitys on mieluummin muutama mies liikaa kuin liian vähän, että se valutyö voidaan suorittaa sillä tavalla rauhallisesti, että siitä tulee onnistunut työ. ...720 luokassa 30 kuution tuntivauhti. Meni suunnitellusti, ei ollut mitään laiterikkoja ja tämän jälkeen me odotamme tässä betonin lujuuden kehitystä 2 viikkoa ja sitten vedämme jänteet kireeseen ja alamme purkaa muotteja ja valmistautumaan seuraaviin työvaiheisiin.